Tunnussana. Kissi, kissi. Sen on nälkä. Kyssi, kyssi. Ui. Kenenkään kissi se on? Se on jäänyt tänne taloon. Kissi voi jäädä, vaikka talonväki lähtee. Se kiintyy paikkoihin eikä ihmisiin. Sähän kissit tunnet. Kuinka niin? No, etkö sä oo tällä reissulla kissit silotellut? Pojat puhuu kaikenlaista. Karehtiivat. Ettei se Erkkilä nyt vaan olisi lähtenyt väärään suuntaan. Missä on se voinut viedä? Mitä se nyt turhaa? Ne puhuu siellä sotaoikeudesta. Mutta minä sanon, että eiköhän se järki tuu takaisin Erkkilän päähän, kun saa tulla omahan porukkaan ja olla täällä. Olisiko sulla, Jussi, Erkkilälle mitään lääkettä antaa? Johanne toki. Tuon kun otat, niin helpottaa. Joo. Te ootte hankkinut kotieläimenkin. No mikäs talo se sellainen on, johon kissiä ei ole? Ei pääse rotat taloksi. Lieskan pataljoonasta tulee miehiä kaivamahan hautoja auki yöllä. Koittakaa pojat nukkua vähän. Erkkilä kanssa. Pidä säkin tätä vähän aikaa. Se hyrisee niin mukavasti. Mitä sä sille annoit? Ei mulla ole muuta kuin päänsärkylääkästä. Erkkilä. Tuus tähän mun viereen maata. Mihinkähän se kissi joutui? Se olisi Paavon pitänyt nähdä. Mikä kissi? Mulla oli korsuskissikin, mutta se on vissiin karannut. Eihän ole sellaisessa hajus mikä elukkakaan saata olla. Kyllä sä oot vissiin nähnyt unta. Pärjääkö se sieltä?